Totta kai ihan törkeä tyytyväinen joukkueen sitoutumiseen ja siihen, millä tavalla puolustettiin, että oli kyllä niin kuin, totta kai maalivahtikin oli hyvä, mutta kyllä mä olin tosi tyytyväinen, mitä se viisikko siinä edessä puolusti, että kolmas peli tälle viikolle, eikä itse en ainakaan huomannut mitään väsymisen merkkejä tuossa, että jaksettiin paineistaa ihan hyvin tuossa johtoasemassakin ja omi oli työt niin kuin kohdillaan, että pakit tuskas pitää hyvin tiiviinä ja hyökkäät teki tosi kovan työ omi, että kaiken kaikkiaan niin todella tyytyväinen, että oli meille tosi hyvä viikonloppu, että pelattiin eilen loistava peli Kokkolassa, vaikka hävittiin jatkoajalla ja tänään sitten saatiin se 3 pinnaa, niin ei voi olla kuin tosi tyytyväinen koko joukkueen suoritukseen. Kiitos. Kiitoksia ja sitten kotijoukkueen Niko Eronen. Joo, ei mullakaan tässä nyt kauheasti mitään negatiivista sanomista tuohon omankaan joukkueen pelaamiseen, että tykkäsin ilmeistä ja työmäärästä, mitä tänään tehtiin, mutta ainut mikä siinä nyt on tällä hetkellä, toista vähän itteeni, mutta se, että tuolla paikkamäärällä ja kiekonhallintamäärällä, niin aika paljon joudutaan töitä tekemään, että saadaan yksi maali aikaiseksi, että kyllä se on niin kuin sellainen yksi suurin asia tällä hetkellä, että ei tuossa pelissä mun mielestä ollut niin kuin mitään vikaa, toki helpolla tavalla ne maalit annettiin, mitä tuohon jokipojat teki. Et pirusti kyllä harmittaa. Tasainen ihan hyvä lauantai-illan vääntö. Itse käytä sitä omaa momentumia, mikä ehkä semmoinen ensimmäinen 30 minuuttia oli vähän meidän paremmuutta siinä, mutta semmoista se on. Tässä on hetki. 6 matsia, kun se nyt on vielä aikaa opetella sitä, että ei me voida noita hukkailla tai sitten näin laadukas, hyvin valmennettu joukko, kun jokipojatkin on, niin se peli siinä vaiheessa kyllä sitten kääntyy toiseen suuntaan, jos et itse pysty sitä omaa hetkiä syödyntämään. Että siinä nyt on sellainen pieni pähkinä purtavaksi vielä näihin 6 viimeiselle matsille. Kiitos. Kiitoksia. Onko lehdistöllä kysyttävää? Päätellään täältä sitten Keuruulta. Kiitoksia molemmille joukkueille ja hyvää kotimatkaa sinne Joensuuhun.